Moi. Moi. Moi taas pitkästä aikaa taas tänne YouTubeen pariin. Elikkä tänään me pelataan Robloxia Hide and Seek. Jos te haluatte voittaa Robuxeja, niin teidän pitää tilata tää kanava, tykätä videosta ja kommentoida teidän Roblox-nimi. Ja 3 tyyppiä voi vaan voittaa. Ne voittaa Robuxeja. Elikkä nyt mennään pelaamaan. Niin, täällä. Niin, kohta päästään pelaamaan. Noniin. Mikäs tulee? Noniin, tulee Ethan bedroom. Onneksi me ei jääty. Noniin. Sitten mennään. Mä tiedän yhden sikahyvän piilon. Tää on, jonne minä aion mennä. Mä niinku aloitin just 2 päivää sitten taas tätä peliä pelaamaan. Ja joten niin. Mennään tänne näin, niin katsokaa. Täältä pääsee tänne. Sitten täältä, mä vaan täällä, niin pitäisi hypätä täältä näin. Tänne. Ja täällä ollaan sitten piilossa. Ja sit katsotaan ittiä. Ja mä aion varmaan pelaa jotain 2 peliä, eikä tää ja vielä 1 ja sitten lopetetaan, koska muuten tästä tulee ihan liian pitkä video. Häh? Toi ei juttanut tota tyyppiä. Häh? Oottakaas. Jos mä menen sen mua, jos se alkaa ottaa mua, niin mä ihmettelen. Bye. Häh? Ja tulee ottaa. Ota. Joo, se jahtaa mua. Häh? Mitä ihmettä? Miten toi ei nähnyt tota? Mitä? Mitä ihmettä? Joo. Tulee tänne. Kattokaa, tuossa vetää. Oi, pulo. Kattokaa. Se menee
Kattokaa, se ei ottanut tota. Se tulee. Me. Juokse. Ukko. Se tuli. Mitä? Joo. Tui legitiimas. Se ei ottanut tätä kiinni, eikä tätä. Tää ihmettä. Kauto. Ja mä pelaan vaan yhden, eikö se ole tämä? Mä vielä katon tän loppuun, niin ehkä nyt tulee kysymys. Kommentoikaa myös, että jos te haluatte, että joka päivä tulee tämmönen YouTube-video. Voin tehdä. Ja jos te haluatte voittaa Robuxeja, niin seuratkaa, tilatkaa kanava, tykätkää videosta ja kommentoikaa teidän Roblox-nimi. Tää loppui ihan just sisältä, se olisi heipä hei.